Moi, mä oon siis ollut täällä YouTubessa, joo. Niin tää on pieni video. Mut joo. Kumpaakin kannustatte tapparaa vai ilvestä? Itse tapparaa. Mut joo. Ja siis tässä on mun syöt piirustukset. Joo. Ja niin. Haluatteko te nähdä vielä kalleimman jutun, mitä mun huoneessa on? Ottakaa päälle sori. Niin siis tässä on mun kallein juttu. Se on tää musta juicebombo. Joo. Ja sit mun toiseksi kallein juttu on tää maalausteline. Ja kolmanneksi on tällainen mun jouluhattu. Sitten on tällainen... Ottakaa oho, mihin se hävisi? Ai joo, se hävisi mun päähän. Et joo. Mut jos te saisit päättää, niin kuka te näistä olisitte? Mä olisin ehkä... Mä saaks tää tauluhjan? Mut siis tänne tulee usein videoja joo. Täällä on tällaisia... Levyt on ehkä tuli. Lamppu. Kattokaa. Näyttääks tää sisällä? Niin siistiä. Et joo. Mut haluatteko te jonkun video, missä mä esittelen esimerkiksi mun parhaita piirustuksia? Mut joo, nää on tosi lyhyitä videoita ja kaikkea. Mut joo. Ja siis, kuten huomaatte, mun huone on sotkunen. Niin ensi video tulee olemaan sellainen, että sivun mun huoneen ja kaikkea. Mut joo. Ai tässä on tonttovi. Se on mun mielestä tosi syvä. Tuossa on posti. Joo, tuonne tää ihan huolelta velkomme. Tuossa lukee lyhtyjä oikeasta itse tuolla kodesta siinä. Joo, tää oli tässä. Moikka!